missä nyt näkyy ne huollot täällä. Ne? No niin just tietysti. Siis nämä. Ja lukee ready, niin tarkoittaako se nyt sitä sitten, että se on ready to go? Okei, mahtavaa. Kurvaillaan vähän. Kyllä sä oot hyvin jynssännyt tän auton. Tähän sutiin. Täällä on kaikki aika kohdallaan. Mitä nyt tästä ymmärtää? Saaks automaattiautossa, ei saa vaihtaa vaihteita liikenteessä? Jarruvalot ja peruutusvalo. Ja nehän on takana. Tunnistaa hei muuten rakennekynnetkin toi. Ei tarvii olla ihan täysin kosketusnäyttö. Tämähän toimii naisilla ihan loistavasti. Parkkivaloja aikanaan niin ei ole takana valoja, mutta eikö se ole ihan normaalia? Mitähän sekin tarkoitti? Ei oo kyllä mitään muistikuvaa eikä tajua, mutta kai se toimii, jos kerran nämä muuten toimii. Nämä nykyaikaiset autot, niin sit voi varmaan omistajallakin olla vähän vaikeeta. Onneksi sä osasit käyttää sitä, niin mun ei tarvinnut. Noniin, sitten pakokaasu. Ja ei ollut minkään väristä, ihan läpinäkymätöntä. Just.